Morjensta. Täällä on nyt... Ei oo perinteinen minun luumuhillo joulutorttu. Emäntä teki tämmösiä savulohella. Ja anteeksi, kylmäsavulohella. Niin vielä korjata. Lohella kuin lohella, mutta kylmäsavulohi torttui. Nitu tuli istumaan, tuon se haluaa kansa. Aika hyvin jaa. Sitten olisi taas tämmönen. Tämä ei ole mikään lahja, on ostettu ihan Black Friday silloin viikolla. Tämä tuli tällä viikolla. Pannaan tuo torttu tuonne jemeeliin, niin syön sen sitten lopuun. Siellä pitäisi olla jonnilainen mööbeli. Ruvetaanko kahtomaan, mitä teiltä löytyy? Arvoatteko jo, mikä teillä on? Mä voin sen verran paljastaa, että merkki on JPL. Se oli hyvässä Black Friday-tarjouksessa. Joku saattaa jo tietää. Pikku Jussi ainakin tietää. Sillä on samanlainen tämmönen. Saattaa vaikka kommenttiin laittaa. Meillä on samanlainen. No nyt on varmaan kohta jo miettisi. Mä oon varmaan pakattu niin hyvin, että... Jumalaton möykky on täällä. Tuonne jää vielä tuota. Hyvin on pakattu, ei voi moittia. Tykö istu voi tänne tämä mööpeli, että... Särvi sitten sitä miehessä. Tää ei pitäis särkki tää tyhjyksiä, että ne viiää joka paikka. Semmonenhan sieltä löytyy. JPL möhkövankki. Voi kuunnella musiikkia nyt sitten. Jonakin päivänä. 110 partyboksi. Minkälaisia valoja vilkkaasi. Joo, sammutettahan pannaan.
semmonen löytyi sieltä. Siihen tullaan vielä mikrofonit, ne on vielä matkalla tuolla, mutta on lähtenyt. Ne tullaan sitten tuossa. Mut nyt minä rupean syömään tuon tortun loppuun ja... Se oli semmonen unboxaus. Mut ollaanhan kuulolla tuossa ja palataan uusilla videoilla ja... Minun puolesta morjensta.